kerrostaloinen sisäpihalle kuule grillikota pystyy. Siellähän on siis kyllä grillikatos olemassa sisäpihalla. Ja lukeekohan järjestyssäännössä mitään, että saako sitä käyttää talvella? No, miksei sitä saisi? Mikä ero on grillaamisessa kesällä ja talvella? Sanoppa muuta. Eipä vaan heti ekana tullut mieleen muuta kuin Joukolle. Amatöörit grillaa kesällä. Ammattilaiset koska huvittaa. No, siinä on ihan hyvä. Kiitoksia Joukolle tästä ehdotuksesta. Mä oon nimittäin kerran ollut grillikylässä keskellä talvea. Tämä meidän kokkikerhomme, joka kokoontui aina silloin tällöin, niin kaverilla oli teemana Venäjä. Ja hän oli sitten järjestänyt tammikuussa meille tämmöisen shashlik-grillauksen pihalla. Ja se oli todella venäläistä meininkiä. Me seisoskeltiin pilkkihaalarit päällä semmoisen hiiligrillin ympärillä. Pakkasta oli 23 astetta. Ja kossupullo oli tietysti siinäkin hangessa mukana. Joo, yllättäen. Siellä varmaan snapsia nautettiin. No, mutta se on perivenäläistä, jos mikä. Mutta hei, näitä lisäehdotuksia siitä, että millä tavalla merkkipäiviä voi juhlia, miten sinä olet niitä juhlinut tai aiot juhlia, niin pistä tulemaan. Aamuirkkoon Facebook-ryhmä löytyy sieltä. Ihan kohta otetaan äänikuva-arvoituksessa päivitetyt tiedot. Vieläkään ei oikea vastausta ole saatu, mutta minkälaista äänestä tänään on kysymys, palataan siihen tuossa uutisotsikoiden jälkeen. Puolalaiset ostoskadut. Saksalaiset outtuvat. Ruotsin lumiset tunturit. Moni mukava paikka on Itämeren takana. Iskelmän iltapäivissä matkaa meren yli kanssasi suunnittelee pikkukippari Hannu Aholaita. Katso reitit osoitteessa iskelma.fi ja valitse omasi. Viikoittain Hannu lähettää yhden onnellisen merille ja merta edemmäs. Yhteistyössä Iskelmä ja Finlines. Вот и приехали.